pelataan Minecraftia täällä mun kavereiden kanssa. Tää hajoo. Sulla ei oppia vielä. Olemme kaikki veljeksiä. Joo. Ei ole. Olemme kaikki Steveä. Puuta. Haittaan puuta. Haittaan puuta. Mä vasta huomasin, että se kuuntelet Rey Mysterion temen. Aha. Puuta. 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 Sitten joku emppu soittaa meille Skypeessä, se on vaan kysyy tietenkin, että tuutko pelaa Hunger's Gamea? Hieno naamani. Mihin? Hieno naama. Miss... Tehdään talo. Hei muuten, tulkaa tähän vierekkäin, mennään tälleen niinku jonossa tohon. Oota. No, tässä ei oo... Tuolla, noni. Samppaa. Jaa, noni. Ja, mutta kattokaa niinku... Tänne päin, tänne päin. Sitten mennään F5:een sillä lailla, että meidän naama näkyy. Tanssitaan sille. Niin kaikki laulaa se... Tuletko kanssani paskalle? Vaikka mä. Niin samaa aikaa kuin minä. Kattokaa. Tehän näette oman naamanne nytte. Hyvä, noni. Tuletko kanssani paskalle, kauniin rannan naiselle, pissa on hienoa kun se... En mä tiedä täällä on. Paskaa. Ja mun persettä kutisee, niin voiko hakia perse kutisian? Että se auttaa mun persekipuun. Kiitos. Ouch. Kattokaa meidän vieläkin sekoon täällä. Mun puu! No ii! Ouch. Sit heti te että katootte jonnekin. Ai jos jos siellä. Me mentiin piiloon. Hide and seek. No. Ylennettiin operaattoriksi. Hei, Rusoski, onks sul Optifine? Nope. Ei mulla okay, tähän niinku tuu mitään muria. Kannattaa olla data. Ei mulla tuu tähän mitään muria tähän. Ah. Tuletko kanssani paskalle? Ei. Okay. No, no ihan sama. Eiku hyi, no ei helvetti. Miksi? Eiku hyi. Saanko ottaa ruokaa meille? Ok, ota meille ruokaa. Sen takia saat mennä nyt reaktiveen. En. No ei sitten, anna mulle. Joo. Tule Sampalle. Täällä on kaikilla 4. Mulla ei oo numeroa 4. Vaan 44. Minulla ei ole numeroa 4. Voisi no. Tekin rupea jotain biisiä kuuntelemaan. Miksi mä hei, miksi mä kuulen sun tota... No. Ai että mitä? Ei vit... Niin mitä Samppa olit sanomassa? Niin tota, kuuntelet sen sitä musiikkia niin kovaa, että niin tota, se kuuluu siihen mikkiin saakka. Tai sit... Taka sitten mun mikki vaan on niin... Tollanen... Kakka. Ei vaan niinku ottaa liian kaukaa. Koska mulla on Razerin kulke. Taka headsetti. Mun luokkakaverit tulee tosi... Niin katteellisiksi tuosta kun ne kuulee tuon. Yks mun luokkakaveri aikoo ostaa itsellensä Razer. En mä tiedä onko ne Razerit, mutta kuitenkin.
Ja kuulokkeet. Mä löysin lampaan. Lammas. Lammas. Töi. Hieno pylly. Älä tää. Jätkä vaan sanoo, että hieno pylly. Minkä takia tuossa kuuluu tommoista... Ai mitä? Kuka puhuu? En. Siis me... Mitä kuuluu? Kuuluu biisi. Jotakin musiikkia kuuluu semmoinen... Koko ajan. Vaikka tommon. No ehkä kun mä kuuntelen... Tätä. Laitoin sen mikin oikein siihen mikin kaiuttimeen. Eiku, mitä? Mikin kaiuttimeen. Kuulokkeiden tähän... Kakkai. Selvä. Tehdäänkö me tähän vai talo? Maanalle vai? Ei. Tehdään maanalle talo. No ei, tehdään se mun niin noimi talo. Mä haluun tehdä maanalle. Okay. Mun talo on maanalla. Omena. Hei, tehdään sillai, kato. Tehdään mitä? Tähän näin pinnalle talo, ja kukaan ei tiedä, että meidän nukkumapaikka on täällä älä. Okei. Okay. Soppii. Tehdään tähän näin niinku talo silleen normisti, niin sitten tänne alas ja kelle, missä me nukutaan. Ui saakeli sun... Jaa. Mä luulin, että siellä oli spideri. Siinä Halloween mapiisen, mitä mä pelasin, jotakin Epic Jump Map Halloweenia. Pelasin yhden kaverin kanssa. Siinä oli aivan saakeli isot hämähäkit. Hap. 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 Jap. Ja hap. Jumalauta. Miksi Jumalan pitäisi auttaa sinua? Lauta. Pistäispä vähän tuo grafiikka niinku paremmaksi tässä asetukset. Yksen kuva ja tota ottaa noita kautta gibes mande. Niin. Saakeli, pistäkääpä muuten asetuksessa se kirkas. Se on sama kuin olisi juonut sitä yönäkö. Joo niin. Niin. Mulla on kokea täysille. Mulla on kirkkaus ihan täysille. No on. Mulla on aina sellainen. Sama täällä. Ja ette kertonut mulle mitään. Reiluja. Taas tähän tuli joku. Eikö tullu? Tuli jo. Taas tässä puhelimessa ongelmia. Puhelussa ongelmia. Ei täällä oo ketään. There's no one here. Yes. Täällä on vaan me kolme. Pelkästään me kolme. Au, kuka löi mua? Anna kipe! Mä luulen, että se lakas. Anna kipe! Jammas. Mikä tää sä tarvitset? Me te piki itselleni. Mäkin tee piki. Piki. No, minä sanoin, että minä teen. Piki. Yks vaan aloittu. Kive. Sas. Kive sas. Aina ne se sas. Oi! Se kriafas muu craftin tappelsi. Täyttääkö muut Stone Swordia? Ei ole. Et nyt tota nyt, okei, kautta pan, jaskus 4. 4. Älä tee sitä. No tuut. Okei, kautta ban. Voi vittu, mikä jätkä. Okei, moikka ban.
Russo. No niin. Bän. Rusoski. Ei se noi mene, situsa. Pippeli. Hei. mihin tulee sängyt? Sängyt vai? Niin. Tonne. Sinne ei oikein teet sitä vähän leveämmäksi sillä lailla. Teet sitten sieltä tämän kellarin. Niin muuten voi pistää tää... Biisi? Mitä? Tano, auttakaapa. Mä savetan tän, mä pistän tälle yhden semmosen hiannun niin. Millä editoit? Eikö mä pistän nuo monsterit pois? Muuten millä sä editoit? Movie Makerillä. Mä editoin Sony Vegas Pro 12. Kräkättyy! No niin, no, ootapa. Hei, kuka tulee stoppi. Ei se kestä kuin parikymmentä sekuntia. Niin? No hei, kuka nyt ostais 500 euroa? Mun kaveri on ostanut. Niin paljonko se maksaa? Joo, tai no aika lähelle. Difficulty 1, eikö nolla oo muuten sitten se... rauhallinen? Miks et vaan laita kautta difficulty ja sitten... semmoin? Eikö siellä. Difficulty... siis... eikö nolla oo... tuo... peaceful. Rauhallinen? Niin. Joo. Joo. Eikä me peacefulilla pelata. Kyllä. Fuck. No ainakin se aika, että saadaan se talo tehtyä. Joo. Niin ei tarvi niinku koko ajan tehdä niitä samoja juttuja uudestaan. Ootapa, mulla on just se yksi ohjelma tässä päällä. No niin, nyt tuosta... Noin, no niin, nyt voidaan mennä. Oli neka. Okei. Ei oo kilpailu. Ei. Mä luulin. Mä olin. Se serveri is... Sampo, miksi sinä lähdit? Toi Sampa. Miten? Oi. Toi näytti, että... Toi... Mie kun yritin äsken se, niin tota joina. Tos oli serveri is full. Jaa. Moi. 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 Käy hakkee puitsa. Ja etkö sitten ajat... Okei, kiitos. Vittu! Minä lähden! Älkää vittu tulko haukkumaan minun happeani! Okei. Ai! Sweep. Peace. Stop it! Sweep. Mä löysin ironia. Ihan täältä maan pinnalta. Show me! Jup. Hei! Mä olin mainaamassa ja sä tulit mun naamaa. Porttikieto kaille. Mä löysin ironia. Miss mä löysin? Sitä oli täällä näin. Tossa oli. Mä sain 4. 4. 4 on kuvan numero. Oikeastaan se on Kiinassa kuoleman numero. Onko? Oh. Ei se niinku kuoleman numero oo, mutta sitten kun ne sanoo 4, se on sama kuin ne sanoo, että kuolema. Ei. Sitten 38 arvo, mikä se on? Joku... kidu. Lutka. Tai naispuoleinen koira.